Nyt se alkaa. No niin. Oi kehveli. Miten kuuma. Pitää olla. Joo, tuossa oli avaimet ja avaimet on ja siinä on uusi suoja. Kun se ei vielä ohi tuo. Tuo lunsa jo ohi mikkä. Lunsa, eikö lunsa kun tämä. Hänne tuonne laiton. Kato tähän, nyt on uamu. Uamu on nyt. Tänne minä nämä laiton. Tänne kärriin laiton nämä nyt. Siellä kärrissä on nämä. Nuo osat. Niin kuin näkyy. Itse laavuriin tuossa. Nyt on tuota. Nyt on perjantai. Perjantai. Tingo laulo perjantai. Tingo laulo. Mulla on nyt tuota. Mulla on yhdet osat tässä, mutta enemmän ei käy. Tässä on yhdet osat miulla. Tämmöinen tiivisarja tässä on jo talvella ostettu, mutta tämä ei käy. Niin ostin ihan unturilta ostin tuon. Unturilta ostin tuo ihan sitä varten ostin, että on käypikö se vai ei. Niin voi vaihtaa sen. Anna bensakantti. Ruohonleikkurin pitää osaa bensiin. Ruohonleikkurin pannaan bensiin ja laittaa pyörä. Mä nuo nyt. Tässä on nuo. Pelkätin ne putoistu vaan. Tuossa nyt on miulla nuo ollut tuota. Ei nyt iso vahinko tulee, vaikka jotta joku tarvitsee, kato tonne. Joku tarvitsee tuossa, niin ei tarvitse pitää tuolla hyllyssä niitä. Ei tarvitse hyllyssä pitää kuore, että palahdetaan pois. Ei nyt isosta rahasta olisi kysymys. Lähdetään nyt ajelemaan. Nyt on perjantai, niin kuin äsken sanoin. Perjantai on tuossa, niin. Tuota, niin. Tänään päivänä on. Monesta päivähän se oli nyt. Että mun löydähän. Kyllä on pölly. Ei helekkari. 10:15 on kello. Mitä se on? Oho. 10:15 on kello. Lähdetään ajelemaan tälle kytälempään. Aika paljon kello on meikäläinen muodossa. Kiitoksia, on niin paljon on tullut viestiä, niin minä vastailin tuossa ja meni pitkään tuossa. Ajellaan eteenpäin, lähdetään ajelemaan tässä. Että ilämmä eteenpäin tässä, niin viastelin viestilleen tuota, niin yritän vastailla kaikkiaan. Yritän vastailla tuota, niin tälleen. Lyhyesti vastailen vaan. Jolla jättää niin hyvin tappoin kuuluu, ei mitään ollut tälleen niin kuin. Koulusutta ei halua, mutta tämmönen hyvin tappan kuuluu, kun tässä on kerran ruvettu tähän hommaan niin mukaan. Niin. Sitten kun jaksa en, niin en jaksa sitten. Näyttän kylän pintaan, siellä on kuulemma makkaria tarjoutut. On. Kato, ei tule audio. Suolla ovat tähän kylvänneet. Niin makkaria tarjoutuu, en parampi liikkuu.
makkara tarjolla tuon kulman siellä ja silleen tuolla kylällä. Mennään sinne. Mennään sinne ensin. Kivet, kivi lentää. Kun laitan kännykällä nyt tässä. Hyvät heinä kasvaa tuossa. Ei teillä kuule rehuhuvilla tehdä, ei. Joku tekee, mutta ainakaan tässä meidän lähellä ei kukkattiin vielä rehua. Ei tiedä rehua. Mukava on tää keli ollut tälle. Korjuuttaa on ollutkin yksi keväällä tässä oli. Ei ollut ollen korjuutta, mutta ihan kelin puolesta oli vähän viillet ja sille. Niin se pitää ollakin. Perkätti kuule, mikä siinä oli? Siinä oli kuule lintu, mä siellä ajoin pieni. Teeri vaan mikä oli ollut. Joo, no niin. Kato heiluu tää. Eli kesäkähän. Eli kesäkähtö ihan. Tää on vähän. Semmosta. Mennään eteenpäin. Nyt on perjantai. Tehdään kyläkierrossa sinne. Kyläkierros. Katsotaan, mitä myös vähän mukkaan tuolta. Lähdetään ensin torille. Torille katsotaan, mitä siellä miten ne puhuu siellä? Kuulemma makkara tarjollut siellä olisi ja kahvit olisi siellä. Niin näinköhän nyt ei tarvitse ostaa kahvia tällä hetkellä. No niin, semmoista. Vallailla on tuonne, mutta kyllä on sininen tuo taivas. Pili vähän en vedä alla. Ei oo pili vähän en vedä. On täällä pikkusen ihan. Joo. Pikkusen on. Katsotaan. Myöhemmin. Tänä päivänä on tullut kaksi semmoista ihmistä vastaan, minulle ketkä tuntee. Joo. Nyt on tehty. Kello on mennyt jo 4 mennyt kello, hyvä ihme. Reissu on tehty, ilta on mennyt. No niin, nyt on
Nyt on uudet osat tässä. Tämmöset löytyy. Tiivinen sarja. Tämmösiä siinä tullaan. Tässä on nyt tuota. No tämmönen deva on. Onko tää kaksinpuolinen? Joo, kaksipuolinen deva on tämä. Kahden puolen on tuo jous. Kummin päin tää tulloo sitten pitää katsoa. Minkäs tulloo tuo rengas? Tää tulloo varmaan sinne. Tulloo siihen piättyyn. Suorattimme. Joo. Suorattimme piätty. No niin. Hypätään sisälle nyt. Kiitoksia. Kiitoksia mukana olosta. Meillähän nyt lähden syömään. Mennään taas syömään. No niin. Ei muuta. Ei muuta tänä päivänä. Pallaillaan. No niin, ei muuta. Moi moi.